että samalta odottaa, että pääsee kiinni. Keittiössä pahat pojat on yleensä herkkiä. Terve! Mulla on tänään Scandic Tampere Cityssä. Meillä on täällä jännät paikat. Meillä on paikalla Ilveksestä Kalle Maalahti, Joose Antonen ja Tapparasta Ben Blood ja Teemu Suhonen. Tänään ei hikolla jäällä, tänään hikolla keittiössä. Äijät valmistaa meille burgereita. No niin, meillä on täällä pelaajat valmiina. Meillä on keittiö kuumana, meillä on fanit paikalla. Molemmat joukkueet valmistaa meille kaksi maukasta burgeria. Toinen Scandic Beyond Burgeri ja toinen Scandic Lassin Burgeri. Sen jälkeen fanit pääsee maistaa, että kumpi maistuu paremmalta. Onks äijät valmiina? Sit mennään. Mä tuun tekeen Scandicin Classic Burgeri. Joo, ja meikäläisellä on tuo Beyond Burger, eli kasvisversio. We're gonna make the best burgers the world has ever tasted. Jos oli Penillä ihan hyvä suunnitelma, että miten lähdetään. Mikä sulla on tärkeintä, kun sä mietit kotona ja kauden aikana niin kuin sitä ravintoa? Että... Itselle varmaan ehkä tärkein on se, että sitä ravintoa saa tarpeeksi. Että pääsääntöisesti syö sillä järkevästi ja terveellisesti, mutta sitten pitää mun mielestä myös välillä vähän ottaa siinä niin kuin löysää ja herkutella. Perushyvällä kotiruualla pääsee aika pitkälle. Ei mitään hifistelyä, että ihan perusjuttuja. Koton tulee itse asiassa kasvisruokaa syötyä aika pitkälti. Nutrition is important, especially for an athlete. Mikä sun niinku salainen asia? Ja kyllä siinä pitää vähän semmoista tulisuutta olla. No niin. Ei niinku ihan mieto. Mieto ei ole hyvä. Joo. Lots of fresh stuff, lots of good quality protein, lots of veggies. Get some avo in there, get some healthy fats. Tää on nyt chili majoneesi. Onko toi nyt se Biondi? Tää on Biondi. Olisiko Kelli noin sun kasvispursat tossa, niin mennään tekemään noin muu. Joo, me alkaas ole siinä, niin äijä pääsee hommiin seuraavaksi. Add some more color, flavor, nutrients. Niin on, kaikki vaan tekee. Et samalta odottaa, että pääsee kiinni. No nimenomaan. Looks kind of cool. Hyvältä näyttää, tosi hyvältä. On kyllä hyvän näköistä settiä. Good job everybody. Teamwork makes the dream work. Vaikka on pahan pojan maineessa välillä, niin keittiössä pahan pojat on yleensä herkkiä. Hyvä, kiitos. Yes. Loistavaa. Mites kundit suoriutu? Oli niinku vähän ammattilainen ote ja rauhallisesti pojat nosteli. Ja... kuitenkin kun katsoo tuotetta, niin on muuten mahtavan näköistä ja voittoa kohde. Ilveksen näköiset burgerit valmiin. Onko sulla omaa suosikkiä? Toi kasvisburgeri, se on tulisempi ilmeisesti. Siinä oli siratsaa, niin sitä mä odotan enemmän. Käykää kiinni vaan. Niin. No, miltä maistuu? Sopivasti on tuli. Onko? Hyvä äijä. Joo. Head chef, miltä sun mielestä näyttää? No ennakko-oletushan on aina, että kun on vastapuolen joukkue, niin pieni semmonen, mutta hyvältähän tää näyttää. Niin. Että jätkät suoriutui hyvin ja kyllä oli meheviä ja maistuvia burgereita. Kiitos. Kiitos. Joo, kiva kuulla, että maistuu. Tämä oli hyvä yhdistelmä, tää Biondi ja siratsat ja sen sellaiset, mitä tässä kasvisversiossa oli. Kasvisburgeri kyllä yllätti muutkin tuolla, että saattaa tulla uusi suosikki tosta. Kiitti kehuista. Kiitoksia. Katsotaan mitä Raati tykkää. No niin, sieltä ne burgerit tuleekin. Hyvältä näyttää. Joo, sairaan hyvä. The burger party. Onne käykää kiinni. No, kypsys näyttää hyvältä. Mitäs VP on? Niin. Joo, ihan hyvä. Tosi hyvä. Mehevä. Mitäs fanit fiiliksi nyt kun liigakaverit tekee teille burgereita eikä päinvastoin? Nohan tää hieno. Eikö se aika hieno? Siis täydellinen. Mm. Tämä on Suomen mestaruus.
Millaisen arvosan sä annat noille kokeille? No kyllä me näille kahdelle kaverille semmonen 9,5 kymppimiikkaa annetaan ilman muuta. Kova. On oikein kova. Kiitos. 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 No niin, kisailut on kisailtu. 4 äärettömän maukasta burgeria. Mahdoton päättää, mikä niistä oli paras. Kiitos ensinnäkin pelaajille, kiitos faneille, kiitos Scandic Tampere Citylle. Tervetuloa Scandiciin maistamaan näitä herkullisia tuotteita. Ja hyvää syksyä kaikille.